jatkamaanista kiitollut kantaa sekas kortista. Olin Hämiläni ja liityin jäseneksi. En tajunnut, että sitä kutsuttiin avioliitoksi. Pitääkö olla huolissaan? Tänään 9:ltä Maikkarilla ja MTV-palvelussa. Vieraana toimittaja Suvi Auken. Kaipaisit se sama tunne kuin ulos, mitä täällä sisällä on. Voidaanko me toimittaa tätä? Vähän jotain spesiaalista kausetta. Mikä löytää? Kuva. Tiistaisin 8:ltä Maikkarilla ja MTV-palvelussa. Koko kausi siirryssä.